Huomenta päivää. Se olisi jälleen uuden videon aika. Heräin tuossa pari tuntia sitten jo ja aloitin päivän tuossa tekemään duunia tuossa koneella pari tuntia. Ei mitään, tervetuloa kaikille uusille tilaajille. Kattelin tuossa vähän tilastoja, niin tullut ihan kivasti uusia tilaajia tässä viime aikoina. Tervetuloa vaan. Ei mitään, mä alan tässä syömään pikku kevyttä aamupalaa ja sitten alankin mä laitan teille mitä mä syön tuossa aamiaiseksi. Sitten alankin tekee jo lähtöä tuonne treeniin. Menen tuonne jätterille tekemään hyvää mäkitreeniä tänään. Se olisi niinku tän aamupäivän agendan. Tässä mun aamupala. 4 kilon meloni. Katsotaan taas tästä Stravasta mun tämänpäiväinen reeni. Elikkä fillaroin sinne, tuli joku 7, siinä tulee joku 7 kilsaa, kun tästä himasta fillaroin tonne jättärille. Ja 15 kilsaa, 7,5 metriä nousuun. Elikkä 11 kertaa taas tulla ylös alas toi jättärin mäki. Ja ylämäät mä venin sellainen reipasta tahtia vauhtikestävyysalueella. Viimeiset 3 nousua vedin sellainen vähän yli anaerobisen kynnyksen, mutta muuten pysytteli siinä ihan selkeästi alle anakynnyksen siinä 170 sykkeellä suunnilleen ylämäät. Ja alamäät sitten rullasi rennosti. Mulla on ollut vähän jalat väsyneen nyt tuon Aulon kisan jälkeen, niin tänäänkin vielä tuntuu, että ei ole ihan parhaasti ikissä, niin otin vähän kevyemmin, mitä oli tarkoitus ottaa tänään. Ja tästä on kuitenkin vain viikko sitten tuonne Ylläksen kisaan, niin vähän varmistelen se, että palautuu kroppa kunnolla ja ollaan sitten taas iskussa siellä kisassa. Se on kaikista tärkeintä. Mutta hyvä reeni kaiken kaikkiaan, että siellä alkoi sitten kunnon kaatosade heti, kun pääsin sinne paikalle, niin tuli oikein hyvä treenifiilis siinä samalla. Tässä on mun tämmönen vähän jämä lounas, tämmöisiä safkoja, mitä eiliset päivälliseltä jäi yli, niin tässä mulla on perus uusia perunoita, kukkakaalia, varhaiskaalia, vähän kurkkua. Sitten mulla on täältä vähän tämmösiä linssikakkuja ja maapähkinävoita. Nää on hyviä. Kävin just hakemaan uuden sponssituotekassin tuolta Kampin ruohonjuuresta. Katsotaan vähän mitä se tällä kertaa pitää sisällään. Täällä on koukusvettä. Sitten täällä on porkkana mehua, mitä on aikaisemminkin ollut. Tosi hyvää. Sitten täällä on kilo cashew-pähkinöitä. Kilo saksan pähkinöitä. Sitten oli tämmöstä tai shampoota. Sitten jotain tämmöstä saippua. Sitten maapähkinävoita. Perus. Ja sitten täällä oli tämmöstä punajuurimehua.
tämmöinen setti tällä kertaa. Olipa mukava käydä vähän neppailemassa. Puolitoista tuntia vierähti ihan tosta noin vaan. Nyt alkaa olla jo vähän nälkä, niin lähdetään himaa syömään. No niin, nyt alkaa olla päivällinen valmiina. Täällä mulla on uudet perunat keitettynä valmiiksi. Ja sitten tässä mulla on tämmönen kikherne kukkakaalikastike. Plantin kaurakerma on tehty. Ja sitten heitin sinne vähän inkivääriä ja karjauhetta ja paprikajauhetta, suolaa, pippuria. Tän näköistä. Ja päivällinen on tarjoltu. Mä jään nyt nautiskelemaan tätä tänne kauniiseen kesäiltaan.